Moi kaikille katsojille ja nyt analysoidaan jokereiden pitkää kiertuetta tuolla Venäjän toisella puolella, siellä ihan Habarovsk ja Amuria vastaan ja näitä kaukaisia joukkueita vastaan. Ne analysoidaan näitä nyt ja oli siellä yksi hyvin mielenkiintoinenkin tilanne, että mennään suoraan listaan. Moi kaikille ja nyt analysoidaan jokereiden pitkää kiertuetta tosiaan, niin pitkää kiertuetta ja täysi päivä työpisteiden eteen, onnekas maali, ansaittu voitto. Jokerit kukisti Sibir Novosibirskin 4-3. Viktor Lövin kolmannen erän maalilla lauantaina vieras Kaukalossa. Kenttätapahtumiin nähden voitto oli ansaittu, mutta lopussa tarvittiin ripausonnea. Jokerit osui jo 15 sekunnin kohdalla, kun Jonan Norman sivalsi kiekon verkkoon. Ruotsalaisen kauden kolmas maali oli helsinkiläisen kohdalla ajan toiseksi nopein, sillä ainoastaan kaudelle 2017-2018 ladan vastaan syntynyt Niklas Jensenin viimeistelemä osuma ehti edelle. Sibir kuittasi pelin nopeasti tasoihin vasta iskusta, mutta Jokerit meni uudelleen johtoon, kun Alex Grant tälläsi siniviivalta kauden avausmaalinsa. Se ei kuitenkaan vieraita siivittänyt avauserässä enää suurempaan lentoon. Sibir poistuu tauolle johtoasemassa, sillä joukkue osui ensin ylivoimalla ja vielä uudelleen vastaiskusta. Ensimmäinen erä oli todella outo. Todella paljon ylivoimahyökkäyksiä, mikä on tietysti hyvä asia Vanien kannalta, mutta valmentajat eivät siitä varmasti pitäneet. Viktor Löv virnisti ottelun jälkeen. Nyt kaksi tasakenttämaalia oli sellaista, jota ei saisi tulla, eikä sellaista ole vähän aikaan tullutkaan. Erätauolle rauhoiteltiin porukkaa, ettei käännytä negatiiviselle puolelle. Aletaan pelata siten, miten me haluamme. Pidetään pelaamisen rakenne yllä, päävalmentaja Lauri Marjamäki kommentoi. Jokereiden puolustuspelaaminen tiivistyi toisessa erässä, jossa myös Sibir pelasi tarkemmin. Helsinkiläiset olivat kaukalossa hallitsevimpia osapuolia ja tavallaan tuli myös palkinto David kauden toinen maali, mutta lukemiin 3-3. Kolmas erä oli vieraiden hallintaa. Voittomaali syntyi reilun 4 minuuttia ennen loppua, kun Löv laukoma pomppukiekko sivalsi yllättäen Anton Krasovtotkin. Yllätti siis. No. Se oli onnekas maali, mutta kokonaisuudessaan ansaitsimme mielestämme voiton, Löv totesi, ja oli iloinen, että maaleista syntyi puolustajan lavasta. Mikko Lehtonen oli ollut liekeissä alkukaudesta, mutta nyt oli muiden vuoro ottaa rooli. Mikkohan maalin yleensä
tekee puolustajista. Olen iloinen Alexin ja Davin puolesta, että hekin saivat onnistumisen. On hyvä, hyvä asia, että maaleja tulee muillekin pakeille. Siitä on hyötyä pitkässä juoksussa, Löw totesi. Ottelu oli jokereiden haastavaa. Kuten yleensä aina Novosibirskissä, ongelma lisäsi Niklas Frimanin puuttuminen miltei kokonaan avauserän, kun puolustaja saivi vaarallisemman näköisesti luistimesta viillon kaulansa. Onneksi tilanteesta selvittiin. Tikeillä hän palasi toisessa erässä peliin. Niklas Jensen taas jätti leikin kesken loukkaantumisen takia toisen erän jälkeen. Pikkasen oli puutteita yksilö- ja joukkuetasolla terävyydessä, mutta totta kai ketjumuutoksetkin voivat vaikuttaa, minkä lisäksi avauserässä mentiin pitkän ilman Frimanin ja kolmannen ilman Jensenia. Painopiste oli silti suurimman osan ajasta vastustajan päädyssä, joten siinä mielessä voimme olla tyytyväisiä, Marjamäki totesi. Nähtiinhän myös otteluissa sitten otteluiden välipäivänä treenit keskiyöllä. Hyvin erikoista jääkiekossa, mutta jokerijoukkuehan, joka pysyy Suomen ajassa, joutuu jopa pelaamaan paikallisesta aikaa jopa keskellä yötä. Ja näin kävi, kun joukkue oli saapunut Amuriin, tai siis Habarovskissa. Kun joukkue harjoitti Habarovskissa paikallista aikaa keskiyöllä, eli Suomen alkuillasta sunnuntaina, maanantaina kiekko putosi hän kello 12 Suomen aikaan. Amur energisempi kotonaan, ei oltu vaadittavalla tasolla. Jokerit ei päässyt tasolleen maanantaina vierasottelussa Amur Habarovskia vastaan. Perusasiat halutaan nopeasti takaisin kohdalleen seuraavassa kamppailussa. Amur pelasi läpi illan varsin tiivistä omalla alueellaan. Pienessä kaukalossa helsinkiläisiltä puuttui alussa paras terävyys ja hiljalleen kotijoukkue alkoi saada itseluottamusta kasaan tasaisen alun jälkeen. Johtomaali tuli ensimmäisen erän viimeisellä minuutilla alivoimalla sitä ennen. Jokerit oli tasoittanut 1,5 minuuttia kahden miehen alivoimalla onnistuneesti. Toisen erän alkajaiseksi Amur meni 2-0 johtoon, kun helsinkiläiset kenttätasapaino petti ja Aleksandr Polunin karkasi läpiajoon. Hetken myöhemmin isännät tekivät jo kolmannen osuman, mutta se hylättiin maalivahdin estämisenä. Helsinkiläiset heräsivät hetkeksi voittotaisteluun toisen erän päätösminuuteille. Ylivoimalla Mikko Lehtonen tälläsi kauden 7. maalin ja toi vieraat maalin päähän kolmannen alussa. Tuli kuitenkin jälleen kylmää suihkua, kun Amur onnistui vuorostaan alivoimalla. Pulonin viimeisteli neljön keskellä ottelun jälkeen maalinsa vielä ennen päätössummeria. Amur iski neljännen kerran ja peli oli sitä myöten selvää. Kamppailun jälkeen jokeressa suhtauduttiin suoritukseen ymmärtäväisen kriittiseen sävyyn. Paljon jäi varmasti parannettavaa. Alussa oli
ylivoimalla paikat, muttei saatu sitäkään oikein kulkemaankaan. Kauttaaltaan aika keskiverto suoritus ja sellaisella ei tässä liigassa pärjää, päävalmentaja Lauri Marjamäki totesi. Huono peli meiltä, eikä oltu oikein missään vaiheessa sillä tasolla, missä jota täällä vaaditaan. Tämä ei ollut hyväksyttävää, mutta muutetaan keskiviikkona peli taas meidän näköiseksemme. Kapteeni Marko Anttila suuntasi katseensa Sultania vastaan pelattavaan otteluun. Perusasiat piti saada tuolla kohdalleen. Lähtee ihan kamppailusta, halusta päästä kiekko ja kaveri auttamista ihan perusasioista, eli takaisin niihin kiinni, niin eiköhän Parysia vastaan voitto kairata, Anttila totesi. Historiallinen ilta, kaukana koto annettiin mennä vaan. 4 maalin takaa ajoasema ja 16 minuuttia jäljellä. Jokerit otti ohjat käsinsä Parysia vastaan ja marssi ikimuistoiseen voittoon. Ilta oli helsinkiläisjoukkueelle hankala ja jo lähtökohtien puolesta. Kauden pissiin vieraskiertue ja paljon istumista lentokoneessa tarkoittivat sitä, että energiaa piti ammentaa kaikin mahdollisin keinoin. 3. erässä lukemissa 0-4. Suurin osa ottelusta seuranneista se varmasti ajatteli taistelu olevan ohi. Mutta kuinka sitten kävikään? Se oli kaukana siitä. Peter Rekin kavensi lukemiksi 1-4. Ajassa 4-5, 4-2 ja Jokerit saa uutta virtaa Tommi Kivistön 2-4. Maali syntyy ajassa 5-2-0-2 ja yhtäkkiä peli oli täysin auki. 2 maalin johto jääkiekossa on pahin mahdollinen sanotaan. Rekinin illan 2. osuma syntyi vain reilu minuuttia Kivistön maalin jälkeen. Jokerit oli heti perään ylivoima, mutta se ei tulosta tuottanut. Janis Kalninin lähetti tolppien välistä vaihtoon ja viimeisen minuutin pelattiin 6 kenttäpelaajalla Mikko Lehtonen laserin tarkka sivu. Sivallus muutti digitaalit 4-4 ajassa 58-50. Jatkoajalla illan kuningas Brian Olin näytti osaamista tehot 0+3. Kasannut velho pujotteli omalla alueellaan hyökkäyspäähän ja antoi ihanan jättösyötön David, joka päätti illan punakeltaisiin juhliin. Kamppailun jälkeen tunnelma joukkueen keskuudessa oli hurmioitunut. Pitkin runkosarjan varrelle mahtuu synkkiä hetkiä, mutta myös sellaisia, joista saa valtavan määrän voimaa. Tämä oli yksi niistä. Avausmaali oli meille valtavan tärkeä ja saatiin siitä paljon energiaa. Jääkiekossa kaikki on mahdollista, meillä usko kasvaa ja kaveri passivoi 1 maalin merkitystä. Näissä peleissä voi olla ihan valtavan päävalmentaja Lauri Marjamäki puhalteli. Kun pallo alkaa pyöriä oikeaan suuntaan, niin kummasti kaukset alkavat löytää tientään maaliin. Toiselle tulee menettämisen pelko, toiselle on kaikki pelissä. Sen takia tätä sentään että tällaiset hetket ovat joskus mahdollisia, hän jatkoi.
Marjamäki antoi suuren tunnustuksen pelaajille heidän tekemästään työstä. Kukaan ei ollut valmis luovuttamaan tai keksimään tekosyitä toisen erän jälkeen tai edes kolmannen alussa. Neljän maalin takaa ajotilanteessa tarvittiin yksi onnistuminen, joka johti lopulta lumipalloefektiin. Tämä on juuri sellainen peli, josta voi ammentaa paljon tulevaan. Oltiin todella pahassa paikassa, mutta pystyttiin nousemaan. Muistamme nämä hetket, kun seuraavan kerran olemme vaikeassa tilanteessa, ja varmasti siitä on apua, Marjamäki sanoi. Pitää nostaa hattua joukkueelle, kaivettiin ja annettiin mennä, vaan tämä oli kova luonteen osoitus koko porukalta. Tällaiset reissut jälkeen on varmasti ansaittu pari vapaa päivää. Joukkue palaa seuraavaksi kotiin ja pelaa Hartwall Arenassa jälleen maanantaina, kun vieraaksi saapuu automobilisti. Myös keskiviikkona edessä kotiottelu Vitjattia vastaan. Edellisen kerran jokerit on historiansa aikana noussut neljän maalin takaa voittoon liki 37 vuotta sitten, kun TPS johti SM-liigaottelua Turussa avauserässä 4-0. Jokerit nousi Risto Kermisen hattutempulla Markku Tiinauksen kahdella ja Arto Sirviön yhdellä osumalla 6-5 voittoon. Siinä perspektiivissä, kuinka harvinaisesti hetkestä tänään oli kyse. Ja loppuun vielä, mitä tässä muutama vuosi sitten, kun Jokerit pelasi Moskovan Teskaa vastaan playoff-ottelua. Kaikki näyttivät ihan, niin tämä peli olisi niin kuin kokonaan päättynyt kokonaan ja olisi niin, mutta sitten ottelu venyi. Peräti viidennelle jatkoajalle mentiin ja Jokerit lopulta voitti. Tämä ottelu kesti 142 minuuttia. En tarkkaan muista nyt loppuminuutteja siitä, mutta niin sekunteja, mutta maratoniottelu ja tosi pitkä ottelu, ja Jokerit lopulta voitti sen, että paikallista aikaa kello 2 aikaan yöllä Moskovassa, niin se on. Ja tämäkin tilasto on aikamoinen, sillä Jokerit ei ole pystynyt Moskovan Teskaa voittamaan kertaakaan niin kuin heidän kotiluolassa. Tämä on ainut kerta, milloin he ovat voittaneet, ja musta, että onko aiemmin nyt sitten voitettu, en ole seurannut sen verran noita tilastoja. Mutta sitten seuraava videon pari. Ja joo, siinä oli nyt analyysit. Aikamoisia otteluita on pelattu tuossa nyt sitten tämän pitkän idän kiertueen aikana, ja lentokoneessa istumista, ja mitä siinä sitten tähän 0-4 tilanteestakin nouseminen, niin se on aikamoinen, että 36 vuotta sitten tapahtunut edellisen kerran, että aikamoista, että mitä tässä nyt sitten, ja tuommoinen vieras kiertue, niin se kyllä se varmasti joukkuetta verottaa aika paljon, että verottaa, että sitten voidaan sitten Helsinkiin palata, niin varmasti näkyy sitten seuraavassa ottelussa vielä tuommoinen, kun tuolta päin Venäjää, kun palataan sitten, niin se on heti maanantaina tosi toimii, niin ja siinä sitten, että kyllä siinä, ja niin kuin tuossa niin näitä, en ole pystynyt katsoa näitä otteluita, mutta Viasat on poikotissa mulla tuossa, että se on niin kuin, ja muutenkin, että se on niin, mä en kyllä ketään rohkas ostamaan, kun niin kallis tuossa nyt artikkeleista, mitä on katsottu näitä, ja varmasti tiedän vähän tiedän kuitenkin, kun joukkue on katsonut, niin varmasti tosi hyviä näistä, ja hyvin on varmasti ollut aika pelillisesti, että aika kova tilannekin sitten oli sattunut tämä kaulaan niin kuin tämä viilto puistimesta.
aika raakisiakin tilanteita sattunut, että aika raakista, että siitä onneksi kunto on selvinnyt, ettei pahemmin ole käynyt, että onneksi on pahemmin, että ja sitten on tietenkin tämä tappio, Amurille tappio, niin sillä se tietenkin tänne opettaa tuommoiset häviöt sitten, niin häviöt sitten ja aikaero, vaikka sitten joukkue on Suomen ajassa, niin kyllähän toi on sitten, mutta tämä sitten ja Sipiristä se voitto, niin kyllä nämä on aikamoisia sitten lentokoneessa istumista, niin toi on, se on kova sarja tuommoinen pitkä idän kiertue. Ei se enempää, että sitten seuraaviin tuossa jos me tehdään analyysit, tehtäisiin nyt jatkossakin tehdään tälleen, että me analysoidaan useampi peli samalla yhdelle videolle. Niin. Mutta pistäkäähän tykkäystä ja kommenttia ja kanavaa tilaukseen ja tilata meidän somekanavat myös, että moi!